Shake testa. Dumle. Oat drink. Kaurajuoma. No niin, morjesta morjesta. Se on Seikki Lyyrinen täällä taas ja testaillaan taas tuotteelta jälleen kerran. Ja tällä kertaa mulla on testailtavana Fazerin Dumle ja tää on Oat drink, eli kaurajuoma. Elikkä Dumle, kaurajuoma Fazerilta. Lukeekohan tässä varmaan näitä yleensä tarvii ravistaa, että mä luen lukeeks tässä. Sain avattomana, joo. Ravistettava, kestää kuumennusta. Älä laita pakkausta mikroaaltouuniin. Elikkä ravistettava. No niin, eiköhän se on nyt ravistettu. Joo. Kaurajuomista ja kaikista näistä kaikenlaisista kaurajuomista, miten on kauramaitoa ja muuta tämmöistä, niin voin sanoa, että mulla ei ole oikein niistä mitään mielipidettä, mä en ole hirveästi maistellut. Saatan olla ehkä joskus jotain kauramaitoa laittanut kahvin sekaan, mutta hyvin vähäistä on niin kuin kokemus näistä tuotteista, niin pääsen sitten tällaisten tuotteiden makuun nyt tällä kertaa. Täytyy sanoa, että mulla ei hirveän korkeilla odotukset. Yllätyn, jos tykkään, mutta no, se on sitten positiivinen yllätys, jos tykkään. No, ei muuta kuin hölökyn ja Pohjanmaan kautta. Kyllä tämä ihan tämmöiseltä kaakaolta maistuu. Eli siis niinku... Joo. Siis tää on oikeesti hyvää. Siis mun mielestä tää on oikeesti hyvää. Mitä ihmettä? Tää on oikeesti... Mä en tajua. Siis tää on oikeesti ihan hyvän makusta. Mä en odottanut tätä. Mä juon kyllä kokonaan tää. On niin hyvä. Joo. Todella hyvän makusta oli. Tykkäsin. Tämmönen mukava, kätevä, mukaan otettava. Todella hyvä. En niin kuin voi muuta sanoa. Nyt on kyllä sanavarasto aika suppea, mutta mitä muuta siitä sanoa? Mä tykkään, kaakao on hyvää. Tää maistuu ihan kaakaolta, niin kuin pitääkin. Ja näin, kaurajuomaa. Hyvä oli. Kyllä mä tälle mä nyt yritän miettiä, että mikä tälle olisi semmoinen sopiva arvosana meikäläisen, kun vertailee muihin tuotteisiin, mitä mä oon arvostellut, niin pidetään se johdonmukaisena ja samalla linjalla, niin kyllä mä varmaan 4/5 annan tälle. Joo, se on se. Kyllä tää on niin hyvä tuote, että ei ole paras, mutta tää on kyllä yllättävän hyvä ihan oikeesti. Niin varmasti on parempiakin kaakaojuomia, voin uskoa, mutta siis jos joku tarjoisi, että haluatko tämmösen juoda, niin ottaisin kyllä ihan mielelläni juotavaksi. Ei niinku mitään. Hyvä on. 4/5. Ensi viikkoon siis. Joo, nähdään viikon päästä taas samoihin aikoihin ja samalla kanavalla, ja pistä kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt, ja peukkua ylöspäin, jos tykkäsit videosta, jos oli sun mielestä ihan kaamea, niin dislikeekin saa laittaa peukkua alaspäin, mä en siitä pahastu, mä kestän sen kyllä, mut hei, mukavaa päivänjatkoa sulle, moikka!